Parabellum, prepare for war! Enskarikyttää tässä moi. Pow pow! Ja tänään näillä enskarikytän pyssyillä on suurta merkitystä. Pow pow! Koska me fiilistellään mustien pukujen kuuleinta kantajaa, Keanu Reevesin John Wick 3 Parabellum-leffaa, joka tulee ensi iltaan keskiviikona 15. päivä toukokuuta. 2014 vuonna tehty John Wick on mun mielestä yksi parhaimpia kostoleffoja heti Kill Billin jälkeen. Tää ensimmäinen osa tienas maailmanlaajuisesti noin 88 miltsiä, joten ei oo paha juttu se, sillä elokuva oli tehty tämän 20 miltsin budjetilla. Kakkonen, joka tuli 2017, tienasi jo 171 miltsiä. Ensimmäisessä osassa palkkamurhaajana toiminut John Wick lähtee kostoretkille, kun tämmönen nilkkiäijä jätkänpätkä menee ja varastaa John Wickin rakastaman auton ja tappaa hänen koiransa, jonka hän on saanut hänen kuolleelta vaimoltaan viimeisenä lahjana. Se oli ihan hirveetä. Se koiran kuolema oli jotain niin hirveetä. Se oli ykkösleffa sillain niinku tosi nopeasti teille kerrottuna. Kakkososassa John Wick lähtee Italiaan maksamaan verivelkojaan. Hän on etsintä kuulutettu ja hänen päästään on bounty. Mikä on bounty, hetkinen? Tapporaha, palkkio. Ja kolmososan asetelma on niin sanotusti se, että kaikki vaan haluaa tappaa John Wickin. Tapporaha, palkkio on sen verran suuri, että jengi haluaa nistiä John Wickin. Do you expect him to make it out? A $14 million bounty on his head. Everyone in the city wants a piece of it. I say the odds are about even. Tässä tulee enskarikytän kolme syytä, miksi John Wick 3 tulee olemaan ehkä kovin elokuva tänä keväänä. Ykkönen on pöhinä. Tän leffan ympärillä pyörii todella, todella positiivinen ennakkopöhinä. Tää leffa on saanut niin sanotun kulttimaineen. Kaksi ekaa osaa on ollut niin kovia, joten odotukset ovat kovat tälle kolmoselle. Kaksi. Style. John Wick-elokuvat on todella tyylikkäitä. Ne edustaa sellaista genreä kuin neo-noir. Mun mielestä neo-noir on tällaista puuleista kuuleinta. Kaikki on vaan niin saakelin cool. Joten mä pelkän visuaalisuuden takia odotan tätä leffaa ihan samperisti. Kuulee lokaatioita. Kuulee pyssyjä. Kuulee hahmoja. Kuulee action-kohtauksia. Ja kaikista kuulein Keanu Reeves. Kolmas syy. Päätös. John Wick on hahmona kärsinyt ihan hulluna. Sen vaimo kuoli, sen koira tapettiin, sen auto varastettiin. Kaikki haluaa tappaa sitä ihan koko ajan. Se on kärsinyt ihan älyttömän paljon. Niin mua kiinnostaa, että mitenkä tää saaga tulee oikein päätöksensä. Ja tuleeko se? Koska Parabellum on latinaa ja se tarkoittaa prepare for war. Onks tää kolmososa vaan sitä, että niinku valmistautuu sotaa vasten? Onko tää se itse sota? No! Minkälainen on John Wick 3 Parabellum? No, se nähdään hei toukokuussa, 15. päivä, keskiviikkona, koska ensi ilta on keskiviikko. Keanu Reeves on vaan niin cool. Kun Keanu Reeves tekee leffa, niin onko sillä pyyntönä sillä, että jos tää hahmo voi käyttää mustia pukuja, mustat puvut, on hänen juttuunsa, valkoinen kauluspaita. Hän pitää niistä. Hyvä Keanu. Mun veikkaus on, että tää leffa tulee tienaan 258 miltsiä. Tuleeko? Se nähdään toukokuussa. Saako John Wick vihdoin ja viimein sen rauhan, mitä hän niin kovasti etsii? Haluaisin, että hänen annettaisi olla rauhassa. Ettei näin kiusaisi häntä. Miksi John Wickia kiusataan? I don't get it. I don't like it. Leave John Wick alone. Kiitos! Enskarikyttä kiittää.